Kalle maalahti tänään Saipa Jukurit kisapuistossa ja ratkaisu haettiin aina pisimmän kaavan kautta. Ennen kaikkea onnittelut voitosta ja mitkä on kommentit tästä pelistä? Kiitos. Kommentit. Sanotaan, että alku aika tahmeita. Itse asiassa eka 40 minuuttia aika tahmeita. Sitten Jukurit pääsi iskeen yhden sieltä takatolpilta tyhjiin. Sen jälkeen se ehkä vähän sitten vauhitti peliä. Jukurit koitti puolustaa enemmän, myö tietenkin hyökätään ja koittaa saada tasoitusta. Ja kyllä se loppua kohti ehkä vähän vauhikkaampaa. Nimenomaan kun pelillisesti katsotaan, niin todellakaan ei kauden parasta kisapuistossa nähtyä kiekkoa tämä ollut. Mutta minkälaisia asioita te kävitte sinne läpi, kun Jukurit onnistui ottelua vastaan iskemään? No eipä siinä vaihtopenkin sen ihmeempiä. Et ei muuta kuin koitetaan saada kiekkoa toiseen päähän ja heitellä sitä maalille ja äijä sinne ja katsotaan mitä tapahtuu. Niin on se kuuluisa sanonta, että parempi myöhään kuin ei milloinkaan, ja mitä tuossa kattelin kellotaululta, niin 1:09 siihen päälle, kun lähetit laukauksen kohti maalia, käytkö vielä tuon tilanteen läpi, mitä se oikein meni, ja kisapusta ainakin syttyi siihen ihan täysin. No ei, siinä hyvä aloitusvoitto Köpiltä, ja siitä sitten katsoin, että yksi ajaryntää päälle, mutta tiesin, että siellä on aikaa, että ei siinä tarvi heti ampua, ja sitten sain pari ajan harhautettua siitä, ja sitten ammuttuu, ja meni maaliin. Kuudes kotiotteluvoitto putkeen, niin miltä tämmöinen statistiikka kuulostaa, vaikka tosiaan peli ei todellakaan tänään ollut sitä parasta ja silti pystytte voiton nappaamaan? No joo, voitto on tietysti aina voitto ja toivottavasti tämä toisi vähän lisää porukkaakin taas, vaikka tänäänkin oli taas hyvin porukkaa. Ja kyllä se lämmittää mieltä aina, kun kotona voittaa. Tänään toki myös jälleen kerran yksi ottelun voiton avain miehistä oli Frans Tuohimäen, joka myös jatkaa Saipassa ensi kaudella, niin miltä tämä kuulostaa, kun tuttu maalivahti jatkaa myös ensi vuonna? No kyllähän se on hyvä juttu, että Franssi on pelannut tosi hyvin. Et välillä oikeastaan voittanut ihan yksinään pelejä meille. Et on kyllä iso palanne tätä joukkuetta. Tämä peli kuitenkin pitää kääntää aika nopeasti eteenpäin, kun matkaatte huomenna Hämeenlinnaan HPK siellä vastassa, niin miten tästä Saipa etenee kohti huomista iltaa? No tossa nyt palattelut käyntiin ja ruokanaamariin ja kotiin nukkumaan ja aamulla sitten kohti Hämeenlinnaa. Ei siinä mitään taikatemppuja. Ja muuta kuin tästä kohti huomista. Kiitokset haastattelusta ja vielä kerran onnittelut voitosta. Jes, kiitos.